Tervetuloa minun vetämään Gigantti Pre-Gameen. Haastattelussa Ville Nieminen sekä voimahyökkääjä Antti Tyrväinen. Halloween teemassa mennään ja parhaat pukeutujat palkitaan tänään hallilla. Ole paikalla, kun kiekko putoaa jäähän 18.30 pelikans Jyp. Niemis Ville, enkö ole aika hyviä pakkeja hommannutkin sulle joukkueeseen tällä kaudella? Kyllä. Pakin paikkaa pelaavia. Hyvin on pojat pelanneet, että ollaan kyllä tyytyväisiä heidän panokseen ja sitten siihen niin kuin tekemisen tasoon ja itsensä kehittämiseen. Sitä se on niin kuin urheilu parhaimmillaan, että ajetaan itteensä eteenpäin ja sitä on kiva katsoa. Ei tarvitse kuin pumpata renkaisiin ja vähän työntää vauhtia, niin kyllä pojat polkee. Pelikanssilla on hyvä jakso alla. Neljä peliä kaikista pinnoja, kolme suoraa voittoa muistaakseni. Sarjataulukossa ollaan viidentenä, niin se vaan heilahtaa sinne ylöspäin tasaisessa sarjassa. Kyllä tässä mennään ihan erä ja vaihto kerrallaan ja tuloshan on sitten aina sen mukainen, mikä ollaan ansaintu kunkin illan jälkeen ja pitkässä juoksussa varsinkin se kaikki se semmoinen niin kuin sattumapeli aina sitten jää pienemmälle, mutta ansaintalogiikka kunnossa mennään ja hetki kerrallaan ja illalla katsotaan sitten taas. 9 aikaan ollaan viisaampia kovan taistelun jälkeen. Vastassa Jyväskylän Raktorit eli Jyppi alkukausi yskien käyntiin. Siihen ei tietenkään pidä tuudittautua. Minkälainen ryhmä tulee tänään vastaan? No kyllä Traktorissa on voimaa että, ja kokemusta ennen kaikkea. He tietää kuinka näitä pienen marginaalin pelejä sitten käännetään ja siellä on niin paljon sitä kokemusta ja taitoa, ratkaisuvoimaa, että meidän täytyy siihen väliin leikata, että he ei pääse väliin. Kellä pelikans valmennuksesta on paras halovennaamari? Kaikkia se nyt tietää. Kyllä tässä aina ollaan naamarin päällä, ehkä omistaja Pasi Nurmin. Ja illalla voitto Jypistä, eikö näin? Tulta päin. Antti Tyrväinen, Taavi Vartiainen tuossa pyysi esittää sulle kysymyksen. Kun Halloween on kerran vuodessa, niin miksi sulla on naamari joka ilta? Voi jumankaan. Kyllä voit, Taavi voisi katsoa ihan peili. Isännällä hyvä jakso päällä. 3 tehopinnaa ja todellakin illan isäntä Saipa-ottelussa. Mistäs moinen? No ei, saatiin hyvä lähtö siihen peliin ja hyvä meininki. Hyvä meininki oli siinä koko pelin, koko joukkueella itse asiassa. Yrittää tänään saa samanlainen drive ja 3 pistettä Lahteen. Kellä tuolla joukkueesta on niin kuin paras halovennaamari? No nyt heitit kyllä pahaa. No kyllä se Taavi on. Kyllähän se on niin kuin, joka aamuksessa katot sitä ja ne alkaa naurattaa. Illalla vastassa Jyp. Tuossa teekäläisen kovaa työntekoa ja isännä nelkeitä varmasti tarvitaan. Minkälainen peli tulee illalla? Mitä odotat? No tiukka matsi on tulossa. Että siellä on kokenut joukkue ja niillä on ollut vähän haasteita alukaudesta, mutta todella kova ilta tulossa, että meidän pitää kyllä olla heti alusta asti valmiina pelaamaan ja vastaa siihen tietynlaiseen tempoon. Ja totta kai kotiluola, niin ollaan valmiita pelaamaan. Onko tässä vaiheessa joukkueelta minkälaista viestiä tuonne meille yläkertaan kulmahuoneeseen ja urheilujohdolle? Ei yhtään mitään. Kiitos. Tsemiä illan peliin. Kiitos.